Moikka, tässä on Selja Suomesta. Just tulin sukellusretkeltä, oltiin siis Down Under Cruise and Diving kanssa tuolla Great Barrier Reefillä. Kyseessä oli siis tämmönen ensikertasukellus ainakin mulle itselle, mutta siis myös kokeneita sukeltajia otetaan ja sitten jos ei halua sukeltaa, niin voi mennä ihan vaan snorkkelaa. Meillä oli ensin semmoinen briefing-juttu, että kerrottiin tosi tarkasti niin kuin kaikista laitteista ja mitä pitää tehdä ja kaikkia käsimerkkejä ja kaikkea tällaista. Että oli aika hienosti, että tuli tosi niin kuin selvästi selitettyä. Sitten päästiin kokeilemaan sitä. Se olikin sitten sellainen kokemus, että mutta tosi hyvin ne opastajat ja ne ohjaajat ja ne kaikki, koko se miehistö siellä auttoi. Että vaikka itse tosi paljon jännittikin, niin sitten loppujen lopuksi oli tosi kivaa. Kokeilin myös snorklausta ja se on todella hyvä. Et jos vaikka ei tykkää sukeltaa tai haluaa kokeilla, mutta ei ole ihan varma haluuko sitten montaa kertaa mennä, niin se snorklaus kyllä kannattaa kanssa. Et sitten siellä on 2 sukelluspaikkaa, että siellä toisessa paikassa voi myös mennä lasiveneelle tai lasipohjaveneelle ja sitten on helikopteriajeluja myös, jos haluaa niitä kokeilla. Ruoka tosissaan kuuluu myös hintaan, että se on kyllä ihan sen hinnan arvosta, että tosi hyvää. Siellä oli kaikkea kalaa ja lihaa ja kasviksia ja salaattia ja kaikkea mitä löytyy. Ja sitten lopuksi oli vielä viinitarjoiluja, oli juustoa ja kaiken näköistä ja livemusaa ja mitä vielä keksikin laittaa sinne, että niinku todellakin oli aktiivin täytteinen päivä. Itse voisin nyt sanoa, että on tosi siis yllättynyt, että näin hyvinkin kävi ja kannattaa tosissaan kokeilla, että on ehdottomasti, että jos et ole ikinä kokeillut sukeltamista, niin kannattaa kyllä tälle kurssille lähteä.